Hyvää huomenta. Tänään ollaan erinomaisen aurinkoisessa Meriteijossa ja tarkoitus olisi ajaa MTB-rallin ensimmäinen Gravity Cup-osakilpailu Etelä-Suomessa. Ja me on haettu lähtönumerot ja mulla on täällä Minilla, joka lupautui edustamaan mimmipyöräilyä tänään ja laitetaan sulle kanssa kameran rintaan, niin nähdään miltä se ajaminen näyttää. Aika jännittävää. Okei. Kiva. Mitkäs? Sä olit eilenkin täällä ajamassa. Joo. Ja siitä rohkaistuneena päivitit hurjempaa sarjaa tänään. Joo. Joo, ihan kiva päästä ajaa nyt 4 rataa tänään. Niin. Ja ilmeisesti kauheasti kilpakumppaneita ei tänään ole, mutta kiva nähdä kuitenkin omat ajat ja pystyy vähän vertailemaan muihinkin kuskeihin. Niin se on aina hyvä. Täällä on monipuolista rataa tänään ajettavaksi. Kyllä. Jos et tiedä mitä MTB-ralliin kuuluu, niin mulla on Marko Melkonen, eli koko homman pyörittäjän haastattelu mun kanavalla. Mä laitan videon linkin tossa, käykää tsekkaa se. Mut muuten niin me lähdetään tutustumaan ratoihin. Ensimmäisenä lähdin lämmittelemään OTB-radalle. Tämän radan piti olla hauska hurvittelu, jossa pääsee nauttimaan leppoisista bermeistä. Rata oli armottoman kuivuuden takia kuitenkin niin kehnossa kunnossa, että tekisi mieli pitää pieni hiljainen hetki. No, vitsailut sikseen. Meriteijon Trail Crew on varmasti tehnyt kaikkensa, mutta jokainen tämän päivän radoista kärsi runsaasta irtohiekasta, tomusta ja sortuvista bermeistä. On jännää, miten hiekalla ajaminen voi hetkittäin tuntua luistinradalta ja välillä aamupuurossa ajamiselta. Annetaan Minillan esitellä seuraava rata. Tämä rata on yksi pitkä kivikko, joka ei antanut armoa sen enempää pyörälle kuin kuskillekaan. Ja ei hätää, myös Minilla sai vikisävälle pyörällensä ensiapua Meriteijo Bike Parkin jätkiltä ennen itse kisalaskuja. Kertaakaan ajattu ajolinjalla tämä. Lukuun ottamatta pienimpiä lapsia ja niin sanottua Weekend Warriors-kategoriaa, kaikki luokat saivat rastikseen ajaa 4 merkittyä rataa. Kukin rata pitää ajaa kilpailussa vähintään 2 ja enintään 3 kertaa. 2 parasta aikaa jokaiselta radalta jää voimaan. Jos siis käytät jokaisen mahdollisuuden, sisältyy päivään muutama tunti harjoittelua ja 12 kilpalaskua. Jos ei meinaa muuten löytää vauhtia kisapäivänä, voi veturiksi napata yhden Suomen nopeimmista tytöistä, vain 13-vuotiaan huippulahjakkaan Saaga Walleniuksen. Ajetaan siis seuraavat 2 rataa Saagan perässä.
Tämän radan lopusta löytyy hitusen kuumottava dropin ja käppihyppyryn yhdistelmä, johon riittävän vauhdin saaminen oli tänään haastavaa. Molemmat pystyy kuitenkin rullaamaan renkaat maassa, jos niin tahtoi. Se oli kyllä hurjan näköinen se sun, missä oli joku seisoskelemassa siinä. Juu. Melkein osuin siihen. Onko melkein osu siihen? Sitten safaria ihmettelemään. Nice. Nyt käydään juomassa, joo. No niin, harjoitukset ajettu. Mulla ei ole ollenkaan semmoinen fiilis, että ehti ajaa tarpeeksi, vaikka pari tuntia noita tuolla könys. Menee aika harpaonnella osa radoista, mutta onneksi tässä formaatissa saa vetää useamman vedon, niin ei tarvitse mennä ykkösellä purkkiin. Jos meriteistä jotain motkotettavaa pitää keksiä, niin se on se, että täällä ei ole kunnon ravintolaa, joten pitää varata omat ravinteet mukaan. Eipä siinä, tankataan ja lähdetään kisaamaan. S-Rock ahdistaa niin paljon. Se on jotenkin mun ihan semmonen nemesis. Vihaan sitä. Se on aika, en mä tiedä. Mä löysin siihen yhden laskun hyvä ajolinja ja sit mä yritin ajaa sen uudelleen, niin mä en onnistunut. Lostit. Joo, se katos. Joo, ei. Miten tää kuulostaa niinku pieneltä tappiomieliala molemmilla? Meillä on kovaskaan kahdestaan tuossa luokassa. Molemmat tuossa, että niin, ranteet auki kirjastokortille. Joo. Mitäs Mimmi harjoitukset? Vaihtelevasti. Muutamia tosi hyviä laskuja ja muutamia ei kauhean hyviä laskuja. OTP tuntuu todella vaikealta tänään. Joo, se on kyllä tosi raffis kunnossa. Joo. No oikeastaan kaikki muut. Kaikki on raffis kunnossa. Nyt kun oikein miettii. Sahara. Mä itse asiassa mietin, että mä taisin sanoa siinä videon alussa, että kiva päästä ajamaan 4 rataa. Niin mä en tiedä mitä mä tarkoitin sillä. Niin. Saaks vielä peruus sanomisen? Joo, otan sen takas. Sitten punaiset ratakyltit S1, 2, 3, 4 on yleiset luokat ja sitten Young Gunsit ja myöskin Hardtail kuuluu tähän kategoriaan, eli niitä ratoja on 4, S1, 2, 3, 4. Sama juttu 2 kertaa per rata ja 3 voi ajaa, jos haluaa, eikä ole järjestyksellä väliä. Sitten kisaamaan. Kurkataan joka radalta sekä yksi Minilan että yksi minun suoritukseni. Tarkoitus ei ole siis vertailla meitä keskenään, vaan näyttää teille kisaamista vähän eri nopeuksisten kuskien silmin ja kannustaa teitä kaikkia mukaan kisaamaan. Kaikille löytyy sopiva luokka ja oma reitti maaliin.
siellä peloskuun takana ja molemmilla kerralla lähtenyt poliin samassa kohtaa. No, ei se haittaa. Tämän mustan radan keskiosa on syvää pehmeää hiekkaa höystettyinä isoilla irtokivillä, jotka tykkäävät vaihtaa paikkaansa kuin muuttuva labyrintti. Yksi niistä halusi välttämättä ilmestyä eturenkaani alle tällä laskulla. Tästä selvittiin mustelmilla ja hiukan venähtäneellä nilkalla, koska radalle sallitaan 3 yritystä, ei kisa ollut vielä pilalla. Joten ei muuta kuin heti uutta yritystä perään.
Onks tää niin sanottu pyllyrokkausjono? Tää on. Täällä on kuuma. Täällä on törkeen kuuma. Kun on kesä. Mä aamulla sanoin, kun mä saavuin nyt tolle kuvaajalle, että onpas kiva olla täällä silleen, että paistaa aurinko eikä ole liian kuuma. Ihan järkyttävä. Tomua koko ajan. Joo, mä en tiedä mikä tässä on. Mä oon joka kerta kun mä oon täällä kisaamassa, niin täällä on aivan törkeä pätsi. Joo. Vitsi, ettei houkuttais toi S-rokki nyt yhtään. Mä menin tonne harrasteluokkaan just siksi, ettei tarttis. Kävin ajan sen eilen ja sillä hyvä päätös. Joo, kyllä. S-rokkia. Kiitti. Joo. Olikin jalat ihan makaroon. Thanks, samoin! Se olisi erinomaisen helteinen kisapäivä taputeltu täällä Meriteijossa. Yli 2 tuntia ensin harjoituksia ja sen jälkeen yhteensä 12 kisalaskua. Niin kyllä vanha mies taas tietää urheilleensa. Sillä irtos meikäläiselle tänään 10. sija Mastersissa, jossa meitä oli huikeet 17. Kiitos äijät, kun olette saapuneet
noin isolla miehityksellä. Täällä oli muutenkin poikkeuksellisen kivasti, vaikka oli samaan aikaan Fundro-kisat, niin täällä oli silti lähemmäs 80 kilpailijaa tänään. Erittäin asiallista. Jos sinä katsoit tänne asti ja tämä viihdytti, niin pistä videolle vielä peukkua, laita kanava tilaukseen ja me nähdään taas ensi kerralla.